Onks Oona sun tullu mitään vastakaikua? On se ihan kiva mua kohtaa. Ja nauraa mun jutuille. Niin ja mitä muuta? No ei muuta. Ihan perusmeininkiä. Nohan toi sit vielä vähän ataralla pohjalla. Mä tiedän sen. Mut jos sä haluat tietää, niin miksi et sä vaan sit kysy? Ai mä meinet, et oot sä mun kaa. No, vaikka sit niin, jos sä et mitään fiksumpaa keksi. Mulla on aivan mahtavia uutisia! Mitä? Sä et ikin usko mitä! Moi! No, mites menee? Kokkailet sitten koko rapulle vai? Eipähän tarvii joka päivä ravata ulkona pelottelemassa ihmisiä. Mä oon ihan varma, että kaikki kääntyy vielä hyvin. Mitä tällainen naamapuoli kummajainen voi mitään edustaa? Jatkossa voit pyykätä ihan itse. Onks sä kattonut sen mätänet täällä ullakolla? Ethän sä itsekään lähde ulos, ellei sun hiukset ja umpisuoli viimeisen päälle. Onks se pulliainen? Vastaa! Tuskin. Pitihän se arvata. No kuka siellä on? Pulliainen, johtokunnasta. Soitellut mulle koko päivä. No miksi tää ilmoittanut itse sairaslomalle? No se haluaa mun allekirjoitukset niihin sakelipapereihin. No ehkä jättää ne tosta postilukusta sisään lähtee menee. Sä menet avaamaan ja hankkinut sitä eroa. Sano mitä tahansa, että se lähtee. No vai se jotain rajaa taas. Moi.